tuu iske. Tai iske. Mitä? No, sormit minä kerron tämän. Eihän on hyvä. Ei pääse mihinkään. Nyt ihan oikeesti viekää vittuun. Tullu entinen tuotta. Ilmaistoja esiin. Minun ei ollut puhe maistaa sitä. Haarukat jo valmiiksi. Vanhassa makuun. Hyi helvetti. Nuorassa näkee, mutta vanhassa makuun. Elää kahva perkele. Olkaa te onnellisia, kun teidän suussa ei maistuttu. Mikä ne niin herkkiä missä videoissa, kun tehdään tahansa niille. Ei se maistunutkaan. Et vie minnään. Yksi meinaa laattaa vieressä, et vie minnään. Ei se paha ole. Ota pitkä huikka siitä. Eikö sulla ysket? Joo. Ei vittu. Okei, Virtasalmen kalamiehiä. Tuohan munkin haarukoita. Silloin poikamiehenä, kun oli vähän vanhempia rouviakin, niin tuommoista silliä se nyt. Saku ottaa silli. Saatana, tänne se puu. Teidän arjo tähän paikalle. Tuo on paha. Saku ottaa silli suuhun, niin tää tuonne kamerallekin. Onko hyvä? Se on ruotsalaista herkkua. Saku tekee mitä haluaa, toista tekee mitä uskaltaa. Tänne ihan tyvi. Onko hyvä? Ihan hyvä. Sakulle pitääkö lähteä juomaan? Tiedät, että tämä pystyy myös pesemään tätä. Anna mennä. Oikein tosi mies silleen. Kuka? Päiväsaakari. Tuo on. Jää. Itkettekö se nyt? Ota haukkunut. Munkin on pulinja, saatana. Huppuhuikka perään. Ei jumala. Kokonaan se. Tää Saku tanssit siitä kuule. Siinä tytöt sais 5. Voi vittu se. Ykkösellä siitä, niin hyvä tuo. No, miksi sun kanssa on pakko vetää? Saku veti. Tää näyttää juomista. Ette vittu josta nuukin. Tää on kun sähkääsissä, se tää kuvaa ja aina oksentaa. Nyt olisi tytöt semmonen juttu, että mä annan 50 sille, joka pussaa Sakun kanssa. En kuule mitään. Pikkunen hörppy. Anna se muki tänne saa. Ihan muki saa. En sun mitään. Nyt se vasta ruppee Sainko juovaa? Onneksi se pitää vetoa, että siinä on yhden enemmän kuin siinä. Mitä vittua? Aika neite. Ootahan nyt. Ihan kovaa vetoa. Mitä vittua? Otin sen lasin käteen, nyt sai se ihan tuonne paskalle kääntää. Höpö. Ai saa. Saku on vähän. Jätkä on. Mikä Virtasalmena siinä? Älä vittu. Ai sit kyllä pahoilla. Otahan pimma. Ei vittu. Voi vittu kyrpää. Ota järvessä. Kohta on järvessä.
Päiväsankari maistamaan. Jumalauta, miten vittu! Tuolta haisee pahalle, vittu! Jumalauta! Eikö ketään hurjaakaan ottaa tuosta? Sapa söi jo. Saku söi kokonaan. Vittu, mikä runkkari saatana! Saku, jos tarvit kyytiä, niin ota vaan taksit aika minun. Katso kaikki saatana sisään. No totta kai. Puhelin taskussa. Siinä ei paljon menettävää oo. Aina mennä vaan. Haeta veppuna helvetti. Pojat ois vienyt vielä tuonne terassille. Saatana. Ei vittu on noin pahaa. Vittu mikään ei. Siinä se on Virtsalmen kuningas vittu siihiittää ja kaikkea. Kato, Vili ottaa nyt. Nyt vittu on mentävä saunaan, kun se on lämmin. Vili ottaa. Oliko puhelinkin taas? On hiljaa. Kai Jesse haista. Olut ota tuota. No voi vaikka maistaa. Ei se paha oo. Jesse maistaa. Joulupöydässä olisi oikein niinku... On se hirveä. Te olette jäänyt kaikesta hyvästä paitsi. Otahan palaa. Arska on. Kiermäkkeet tos enää mies. Otitko sun? Pienen palan ahma. Ota. Hyi saatana. Ei se pahaa oo, miksi? Maista vaan, mäkin maistoin siitä. Ota tuo. Ei se pahaa oo. Maista vaan. Ei se nyt niinku nautintoaine oo, mutta... Miten sä nyt nuun ronkeli oot? Rakasta miestä sit viereen ota. Ei se pahaa. Vittu minä haistan saatana liian. Ota Toni. Miksu? Ei muuta kuin ihan vaan rauhallisesti ja... Kato mikä näkö. No, kyllä minä sitä muistan. Tää hattu vaan ottako se. Saku taisi voittaa tämä erä. Haista. Vittu haista. Ei maistan minäkin.